Tämähän on toisin kuin mikä on mun aikaisemmin tekemä kehitystyö lähtenyt toisten aloitteesta. Yhteisottokanteleille käyttökohteita on tosi laajoja. Monet on puhunut tästä niin kuin terapeuttisesta ja pedagogisesta ja erityisessä asemassa olevien ihmisten kanssa. Monet on puhunut yleissoittimena vauvasta vaariin. Itse olen ainakin niin kuin todennut sen tosi toimivaksi siis ihan kouluopetuksessa oppilasryhmien kanssa, monimuotoisten ja monenlaisten oppijoiden kanssa yhteissoitossa. Eli siitä saa ehkä semmoisen kokemuksen vähän niin kuin bändisoitosta, mutta kanteleilla, että siinä on jokaisella aika selkeästi se oma rooli kuitenkin, oma ääniala, josta soitetaan. Ja sitten oikeastaan riippuu vaan sovittajan luovuudesta ja opettajan luovuudesta, mitä sillä keksii sitten. Tämä ei ole syntynyt yksin. Tämä ei ole syntynyt yksin omasta visiosta, vaan tämä on syntynyt monen ihmisen visiosta ja tavallaan niin kuin palvellen jotain sellaista yhteisöllistä ajatusta, joka hahmottuu niin kuin tekijöiden kautta. Eli tavallaan tällä soittimella ihmiset tekee eri asioita. Tällä soittimella ihmiset näkee erilaisia visioita. Ja tässä on semmoinen monialaisuus jollain tavalla niin kuin läsnä hyvin vahvasti. On hauskaa liittyä soittamaan. Siitä poistuu kaikki tämmöiset soittamisen esteet. Jos sulla annetaan viulu käteen tai sulla annetaan kitara käteen ja et ole sen taitaja, niin ensimmäisenä tulee mieleen, että apua, mä en osaa tai mä en kehtaa. Mutta tässä se sellaiset esteet, kun on luonnollisesti pois, niin kyllä mä sitä sanoisin, että se on se ihan ensisijainen vahvuus. Mä näen tässä yhteisjuttokanteellisessa semmoisen potentiaalin. Haluaisin kokeilla sitä, että miten se toimii, jos tavallaan vihanne, että yhdessä tekee musiikkia. Millä tavalla se niin kuin suhde muuttuu toiseen ihmiseen sen jälkeen, että jotain noin kaunista voidaan tehdä yhdessä. Ja sen takia tämmöisiin niin kuin sovintotyöpajoihin haluaisin yhteiskuntakanteleen viedä ikään kuin taunoilla puolen viattomasti ihmiselle soitettavaksi. Ja just sellaisella tavallaan lahjalla, minkä se antaa, että ihmisen ei tarvitse osata. Että kun teet soittaa, sen ei tarvitse ymmärtää musiikista mitään, niin se tavallaan sen musiikin lupo ja sen yhdessä tekemisen riemu tulee mahdolliseksi tämän yhteisottokantelen kautta. Että mä näen sen hyvin hoitavana soittimena. Tärkeintä mun mielestä on siinä niin kuin semmoinen mahdollisimman helppo lähestyttävyys. Niin kuin, että miten pilkotaan se juttu niin yksinkertaiseksi, että sulla on mahdollisuus osallistua siihen ja onnistua siinä. Että niin kuin joku soittotehtäväkin, se voi olla super yksinkertainen, mutta sitten kun siinä on 4 soittajaa ja mahdollisesti joku taustanauha tai vaikka muita musisoijia ympärillä, jos ajattelee niin kuin kokonaista koululuokkaa esimerkiksi, siihen voi yhdistää mitä tahansa muita soittimia, niin se, että se yksittäinen rooli on niin helppo, että kaikki pystyy siinä onnistumaan, niin se on mun mielestä niin kuin tosi tärkeää.